Terveys, terveys kaikille. Miten menee? Ja tässä on mun co-host Sara, Turbiinin viestintäasiantuntija. Tänään on tosiaan tämmönen vähän niinku slusin jälkeinen fiilailustriimi, modernin termen sluskoon. Ja tänään tarkoitus vähän on vetää tämmöistä enemmän reaktiivista settiä, keskustelevaa ja debatoivaa. Viikko sitten me oltiin Slassissa. Siellä striimattiin parhaimmillaan noiden puheenvuorojen välissä. Törmättiin aika paljon tuttuihinkin. Siis aika paljon törmättiin tuttuihin, mutta onneksi oli niinku myöskin uusia tuttavuuksia, mitä siellä tuli vastaan. Joo. Sä oot ilmeisesti, monta kertaa sä oot nyt käynyt? Mä en edes muista, milloin mä aloitin, mutta siis 2011 tai 2012 jompikumpi se oli, milloin Metropolia tarjosi ihan opiskelijoille sillä. Ja siihen aikaan Slussihan ei ollut niin kallis tapahtuma, ja se järjestettiin siellä kaapelitehtaalla. Mikä sun ensimmäinen, muistellaanpas vielä vähän tätä ensimmäistä Slussia, että mikä sun niinku kokemus silloin oli? Olitko sä ihan niinku, teetkö sä vaikuttunut? Siis mulle se oli kyllä ihan tavallinen messu, mutta se oli ehkä niinku vaikuttunut mä olin siitä, että se oli keskittynyt sellaiseen tekkiin ja tietynlaiseen niin kuin niissiin, että se oli käsin kosketeltavaa sitten ensimmäisistä niin seuraaviin slusseihin asti, kun kävin. Ihmisellä oli sellaista intoa, drivea, motivaatiota, sellaista paloa, kunnianhimoa. Se tuli ehkä enemmän ilmi silloin alussa, mutta kun itsekin oli silloin junnumpi, niin itse oli ihan samassa tilanteessa, että oli enemmän drivea, kunnianhimoa ja halusi tehdä asioita ja muuttaa maailmaa. Se ei tarkoita, etteikö nyt olisi. Joo. Se on vaan ehkä kypsynyt. Siitä on niinku ehkä kasvanut ja suhteuttanut ne eri konteksteihin. Mutta joo, siis sehän oli tosi makea, että siis mä oikeastaan sit siitä asti olen käynyt joka slussissa. Ainakaan kolmessa slussissa mä en ole käynyt. Mutta muuten mä oon niinku onnistunut käymään kaikissa. Et kyllä se niinku tietynlainen saavutus on näköjään. Mutta on ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja en ole itse asiassa tehnyt mitään vapaaehtoista duunia siellä, koska on saanut liput aina. Yleisesti se menee niin, että se volunteer-reitti on se ensimmäinen reitti, miten Slassiin päädytään. Ja vaikka meillä ei kummallakaan Hanneksen kanssa ole siitä kokemusta, niin muilta olemme kuulleet, että se on hienoa, että siinä pääsee tutustumaan samanmielisiin henkilöihin. Sä teet sovitut työt ja sit sä saat ne liput niinku palkkioksi. Jep. Että suosittelemme niinku sitäkin ja toivottavasti ensi vuonna Turbiini pystyy myös mainostamaan opiskelijoilleen tätä vapaaehtoismahdollisuutta. Sen lisäksi, että siis siellä siis on töissä, saa slussiin lipun, niin siellä myöskin saa sen yhteisön. Siis siellä on 1600 vapaaehtoista nyt ollut tänä vuonna. Ja siis se on pyörinyt niin kuin oikeasti niin kuin sadoissa ja tuhansissa aina. Se ei ole itsessään valmiiksi automaattisesti muodostaa sen yhteisön. Sä pääsit tapaamaan niin kuin samanmielisiä nuoria, niitä omia vertaisia, mutta hyvin erilaisista lähtökohdista myöskin. Ja hyvin erilaisista taustoista, mikä on tosi makeeta. Ja en mä tiedä, niin kuin onks mitään parempaa liimaa tietyllä tavalla. Ja paikkaa niin kuin törmäytyä ja törmäyttää niin kuin itseään muihin. Ja mekin, kun työskennellään opiskelijoiden kanssa täällä Turbiinissa, tunnetaan henkilöitä, jotka on hyvin niin kuin innovatiivisia, joilla on paljon erilaisia yritysideoita, niin faktahan on se, että menestyvää startuppia sä et yksin pistä pystyyn, vaan sä tarvit siihen aina toimivan tiimin. Niin tällaiset Slassin kaltaiset tapahtumat, just se samanmielisyys, niin sä voit löytää sieltä myös parhaimmillaan vaikka niitä tiimijäseniä, joiden kanssa voit lähteä kokeilemaan sitä ensimmäistä yritysideaa. Et Kande altista itseään sellaiselle tilanteelle. Maanantaista lähtien Hannes oli ihan iltaan töissä, niin se kyllä alkoi näkymään Hanneksen sinunissa perjantaina. Joo. Vähän katse oli sillä ei se pikkasen seiso välillä. Mutta siis se on myös aisteille niin kuormittava. Siinä, missä se on myös siisti,
semmoinen intensiivinen, niin se on tosi kuormittava, koska siellä on ne valot, äänet, puhujia, ihmisiä, niin kuin kaikkea, että aistit hälinää, pimeetä. Mutta joo, oli intensiivistä. Sulussa oli kyllä se huipentuma. Vielä mä prosessoin kyllä, että mitä siellä niin tapahtui, koska oli niitä hetkiä, kun oli sellainen pysty imemään niitä asioita sit sieltä ympäriltä, mutta sitten samaan aikaan jossain vaiheessa tuli sellaisia piikkejä, että oli tosi intensiivistä, että tapasi ihmisiä kerralla, monta ihmistä kerralla, niin kuin lyhyessä ajassa siinä pienessä pienessä alueessa. Silloin oli koko aikaa sitten vaan menossa, mutta en mä tiedä, mikä sun fiilis oli. No mäkin vielä prosessoin kyllä. Mua itse asiassa ehkä jäi eniten harmittaan se, että mä olisin halunnut kuulla sen tekoälypuheenvuoron, mikä oli viimeisenä. Mm. Perjantainahan me sitten kyllä nähtiin esim. Sanna Marin ja kuunneltiin niitä loppupuolen puheita. Katsottiin se Slash 100 top 3 pitsaukset ja torstainakin me kuunneltiin jotain puheita, mutta pakko sanoa, että mulla meni ohi, että mä olin niin kuin mun kaikki sensorit aivoissa oli eri suuntiin, että ei pystynyt silleen keskittyä, mutta perjantainahan mun mielestä me kaikki kuunneltiin ajatuksella tää Airbnbissäkin vaikuttaneen henkilön niin puhetta tällaisesta yrityskulttuurista. Niin se oli, niinku, siinä me istuttiin kaikki kolme, minä, Hannes ja Timo, ja sitä kuunneltiin, niin se jäi kyllä. Oliko se Hamira, niin... Elikkä tossa on toi Romain Huet, Head of Developer Experience. Tätä niinku, tää oli ilmeisesti ihan luin Hesarista sitten myöhemmin, että oli ääriä myöten täynnä ja kaikki oli odottanut tätä puheenvuoroa. Olisi myös kiva lukea jostain lehdestä tai muualta, niinku, että mitä tässä on sitten niinku puhuttu siitä sisällöstäkin, vai onko se ollut kuitenkin sellaisella yleistasolla, niin, että moni tuollainen lyhyempi 20 minuutin vaikka puhe, niin se ei välttämättä pääse kauhean syvälle, että mitä koin joissakin, kun kuuntelin. Esimerkiksi Sanna Marinin keississä, että se oli aika lyhyt ja päästi mun mielestä aika helpolla se TechCrunchin journalisti. Sitähän siinä HSN arviossakin puhuttiin, Helsingin Sanomien arviossa, että ihan siinä lopussa, että he niinku olisi kaivannut vähän sellaista journalistisempaa otetta niihin haastatteluihin, että nyt se oli aika sellaista kaverillista niinku jutustelua. Niin. Joo, mun kokemus oli se ainakin joissain niinku osuuksissa, että siellä oli vähän niinku kaverit haastattelemassa omia kavereitaan. Tietenkin maailma on aika pieni paikka ja moni tuntee toisensa, niin ei ole hirveän vaikeaa tietenkään vetää yhteen, että moni on hyvin verkottunut toisiinsa. Mutta olisi voinut luoda vähän enemmän sellaista asetelmaa, että koittaa haastaa, koittaa lypsää enemmän tietoa ja sellaista piilotietoa, ja mitä ei muuten tulisi ilmi välttämättä. Et hyvin yleisellä tasolla ehkä siellä pysyttiin kuitenkin. Mutta joo, meidän fokus ei ole kuitenkaan ollut siellä kuunnella niitä puheita välttämättä intensiivisesti, vaan se, että meidän toiminta pyörii vähän niinku muualla, eli tässä IRL-striimissä ja siinä, että päästään näyttämään, että mitä siinä ruohonjuuritasolla niinku tapahtuu, mitä onneksi sitten saatiinkin aika hyvin striimin kautta tehtyä mun mielestä. Mutta tähän konseptiin liittyen, niin kyllähän se ehdottomasti toimii, että sen tarkoitus on niin kuin yhdistää ne rahoittajat ja startupit toisiinsa. Tällä hetkellä siellä oli nyt 13 000 osallistujaa. Tuntuu, että olisi ollut vähemmän. Se tuntuu joo. Siis mun mielestä 13 000 on ehkä se sweet spotti sille, että se paikkana, tai kun ne kaikki on niin kuin, kaikki ihmiset on yhdessä paikkaa samaan aikaan, siellä oli niin kuin väljää. Mm. Että ei tullut sellaista niin kuin silipurkki-fiilistä ainakaan mulla. Ei. Mutta se oli tarpeeksi tiivis, että siellä tuntui, että siellä oli koko ajan semmoinen pöhinä päällä ja että siellä oli toimintaa. Mm. Ja on hyvä muistaa, että miten me arvioidaan tätä, niin me ei olla rahoittajia, ei olla sijoittajia eikä startuppeja, vaan että ei pystytä tavallaan sitä kokemusta jakamaan. Ja olisikin ollut hauska
kuulla vähän insightia siltä puolelta. Toki me tavattiin startupin edustajia molempina päivinä. Heidän kanssa keskusteltiin niin kuin heidän tavoitteista Slushissa. Mutta ensi vuonna toivottavasti saadaan sitten enemmän näitä rahoittajista mukaan. Vielä. Enemmän näistä luvuista, niin paikalla oli 5000 startupin edustajaa, 3000 sijoittajaa. Aika jäätävä summa kyllä täytyy sanoa. Tuo 3 miljoonaa tulee tuosta sijoittajien hallinnoimista sijoitusvaroista. Joo, eli se on niinku euroissa kyllä. Sulla oli niinku ajatuksia tästä niinku niin, no. edustustosta, niinku, että miten se niinku näkyy Slushissa. Että jo varmasti se tässä johtajistossa näkyi ja siinä avajassa ja romanoissa, mutta sitten en mä tiedä, oliko täällä sitten jossain tarkemmin. Siinä on hyvin sanottu, että siinä avajaisseremoniassa oli niin sanottu all female panel, mutta startup-kentän perusongelmaa se ei silti vielä korjaa. Et viime vuonna 94,7% rahoituksesta meni kokonaan miespuolisten perustajatiimien startupeille. Tämä on ongelma. Jep. Ja haaste. Se syy, minkä takia toi on varmaan nimenomaan 94,7% tai et voidaan myöskin puhua ehkä Slushin tilanteesta, että tilanne voi olla ehkä 90% tai 80%, mutta siitä huolimatta niin suuri osuus menee miespuolisille niin kuin perustajatiimin startupeille, niin siellä oli enimmäkseen nimenomaan miehiä. Ja mitä enemmän massaa jossain paikassa on, jotka edustaa miehiä, no totta kai se luontevasti sitten, että luonnostaan menee miehille, että sen takia tuo yleisö tai kävijöiden koostumus pitää saada niin kuin naispuolistettua, jotta sitten toi prosentuaalinen luku niin kuin muuttuisi sitten 94 niin kuin lähemmäs sinne 50 tai jotain tuollaista, eikö niin? Niin, ja siis toi on periaatteessa niin kuin rakenteellinen ongelma, että mennään ihan ala-asteelle tai peruskouluun, niin siellä monesti tarjotaan tämmöisiä luonnontieteitä tai matematiikkaa, fysiikkaa, kemiaa. Niissä pojat saattaa saada enemmän kehuja ja tyttöjä sitten voidaan kannustaa muihin. Tämä on niinku ihan tutkittu asia, jolloin se lähtee jo silloin vinoutumaan ja sitten esimerkiksi teknologiapuolella pyörii rahaa. Tekkifirmat on skaalautuvia, niin tämä olisi hyvä ottaa huomioon siis ihan siellä pohjarakennuksissa jo. Jep, kyllä. Että saataisiin tasapainotettua tätä. Ja varmasti tähän on tehty siis muutosehdotuksia tai tehty sellaisia ratkaisuehdotuksia, joita meillä ei just nyt ole tässä teille antaa. Nyt voidaan sitä tutkia kyllä. No ehkä se ratkaisu on se siinä, että meidän työn kautta yritän rohkaista enemmän sitten naispuolisia niin kuin, menemään enemmän tähän suuntaan ja myöskin kokemaan ja muuttamaan ehkä sitä ajatusmallia, että hekin voi muuttaa maailmaa tai että hekin pystyy muovaamaan ympäristöään oman näköisekseen. Mun mielestä Slushi on ehkä hyvä esimerkki siinä, että siellä on pyritty systemaattisesti ajamaan enemmän naispuolisia ja edustamaan sitä, miten järjestetään. Mutta ainakaan nyt tuossa mä en niin kuin kokenut, että se olisi hirveästi mitään muutoksia niin kuin tuonut, että se kävijöiden koostumus olisi niin kuin ollut puolet naisia. Niin kuin. Ja tietysti halutaan myös niin kuin nähdä tulevaisuudessa niin kuin sukupuolien moninaisuutta, että vaikka nyt puhutaan mies- ja naisasetelmasta, niin, niin halutaan myös sitä täysin moninaisuuden perään kyllä. Myös. Mut joo, Sara on ihan oikeassa ja sitten tosiaan tulee ihan kasvatustieteilijän suusta. Että tässä meillä on kasvatustieteilijä. Kyllä. Mitäs muuta tässä on vielä? Ja, niin tämä tosiaan, että se on hyvä muistaa, että puhutaan kuitenkin tästä tekkipainotteisuudesta, että Slush on teknologiakasvuyritystapahtuma. Ja
se, mitä olen siis saanut niin kuin, kuulla, että jos on palvelualalla toimiva startup, niin he ei niin kuin voi ostaa Slushiin startup-lippua, mikä on siis paljon edullisempi hinta kuin vaikka tämä attendee-lippu, eli osallistujalippu. Tietenkin niin. Tämä on valinta, ihan ymmärrettävä valinta, mutta tätä mun mielestä Slushi voisi niin kuin miettiä, että jos se haluaa olla inklusiivinen, ehkä se voisi kohdella kaikkia startuppeja riippumatta aloista niin samalla lailla, mutta tämä on niin kuin valinta ja tietenkin periaatteellinen sellainen. Joo, tämä on mielenkiintoista. Slush mun mielestä brändääntyy enemmän startup-tapahtumana, kasvuyritystapahtumana, ja sen takia ehkä itselläkin on hämärtynyt se, että se on siis teknologiatapahtuma, teknologia-startuppien tapahtuma, ja se on heidän valitsema tie. Sitten yksi periaatteessa kysymys on, että kun Slushissa näkee paljon tätä kestävyysajattelua, esimerkiksi tänä vuonna siellä oli kielletty kaikki paperiset karkkikäärät. Siellä muutenkin tämä kierrätys ja kaikki niin on otettu huomioon. Ei saanut jakaa mitään vaikka flyereita tai tämmöisiä. Hyvä, että on tekoja. Mutta jos tämä on teknologia-startup-tapahtuma, totta kai teknologioillakin tullaan vaikuttaa ilmastonmuutokseen tai yhteiskunnalliseen niin kuin sellaiseen kestävään rakentamiseen. Mutta olisi silti voinut ehkä nähdä enemmän semmoista social impact, niin kuin siellä olisi voinut olla vaikka semmoinen oma alateema. Joo, itse asiassa tuo on hyvä nosto, koska se on mun mielestä harhaluuloa kuvitella, että puhtaasti teknologian avulla voidaan ratkoa nimenomaan tätä ilmastokriisiä. Mun mielestä se teknologia ei ole se graalin maali sille, vaan se, ja niin kuin ne, jotka kehittää teknologiaa, eli insinöörit ja devaajat sun muut. Se vaatii ihmisiä, joilla on myöskin humanistista taustaa, jotka näkee asiat vähän eri kulmilla, jotka ymmärtää myöskin asioiden riippuvuussuhteita ja syy-seuraussuhteita ja juurisyitä, että miksi jokin asia on johtanut johonkin. Eli tutkijoita, jotka ei välttämättä aina rakenna siis teknologiaa, vaan tutkii. Mun mielestä se on niinku harhaluulo. Ja ehkä se on mun mielestä Slushin organisaation olisi hyvä muistaa se, että ja tuoda sitä social impactia ja tätä humanistista puolta. Mun mielestä se on se tosiaan, koska se antaa väärän mielikuvan mun mielestä, että teknologia on nyt se graalin malja ja ainoa oikea vastaus sille, millä ilmastokriisi ja kestävyyttä voidaan ratkoa, kun se ei nimenomaan ole. Ja sitten ehkä tätä social impactia vähän näki siinä, jos nyt paljastetaan tuossa Slush 100 finaalisteissa ja siinä voittajassa tällainen Fair Gado, jos lausutaan näin, voitti. Heillä on omat nettisivut, voidaan kurkata niitä. Heillä oli siis ajatuksena tai yritysideana tällainen käytettyjen tuotteiden parempi niin kuin löytäminen, esimerkiksi jos me halutaan löytää Patagonian fleece-huppari, niin sitten kun menen näihin eri applikaatioihin, kauppoihin netissä, niin se löytäminen on tosi hankalaa, niin he helpottaa tätä etsimisprosessia. Ja mun mielestä se sanoi mielenkiintoisesti tämä Fair Gadon ehkä toimitusjohtaja, että meidän on hyvä myöntää, että tulevaisuus on kiertotaloudessa, että sellainen lineaarinen talous, missä on loputon kasvu, niin on vähän niin kuin tullut tiensä päähän. Ja he siis voitti tämän, että kyllähän se on niin kuin selvä viesti kuitenkin. On, kyllä. Ja hyvä viesti todellakin. Mutta se, miten moni vielä sisäistää tuon ajatuksen. Ja että se kiertotalous on tai syklinen ajattelu on se tulevaisuuden niin kuin tapa tehdä liiketoimintaa, niin se on vielä, tulee mun mielestä jäljessä. Hei, mutta mitäs me ollaan mieltä tästä tuotelanseerauksesta? Space Stuff
muistan sen, koska mä nyt yritin muistaa sen. Vai oliko se Star Stuff? Se oli varmaan tuollaisessa vähän ylempänä. Niin, perjantaina päälaulalla nähtiin puolestaan suomalaisen Star Stuff-yhtiön tuotelanseeraus. Tiettävästi yhtiön toimitusjohtaja Hanna Toivonen on ensimmäinen suomalainen naispuolinen startup-yrittäjä, joka on lanseerannut Slushin päälavalla. Star Stuff tekee valokuvistasi virtuaalisia tiloja, joissa on ajatus kohdata ja hengata ystävien kanssa. Mites, niin, me oltiin katsomassa tätä tuotelanseerausta, niin mitkä sun ajatukset oli? Hanneshan sanoi siis mulle aiemmin, että se haluaa just mennä kattoon tuotelanseerauksen, että vähän niin kuin nähdään, että miten, tai hän on varmaan nähnyt useitakin tuotelanseerauksia, että miten niitä tehdään. Se oli vähän, ehkä mulla on odotuksen liian korkealla nykyään, tai tämmöinen. Meillä on sama vika. Vaatimus, tai en mä tiedä, miksi mä voin edes vaatia keneltäkään, mutta jotenkin mulle tuotelanseeraukset on kokemuksia ja sellaisia, että ne herättää niin kuin herkkiä tunteita ja tämmöistä, menee niin kuin ytimeen, niin muhun se ei nyt tällä kertaa niin kuin iskenyt. Ja Slushissa on ehkä paras tuotelanseeraus ollut tuossa 2019 vuonna muistaakseni vai? Se oli Varjo, virtuaalitodellisuuden yhtiön tuotelanseeraus, niiden ensimmäinen headsetin lanseeraus, ja se on ainakin mun mielestä, mitä on, en ole niin kuin hirveän tarkkaan kyllä seurannut tietenkään, mutta mitä mä oon niin kuin nähnyt täällä Suomessa, niin varmaan Suomen historian paras tuotelanseeraus. Et sen mä voin niin kuin sanoa ihan selkeästi, että Suomen paras tuotelanseeraus on ollut Varen toimesta ja se tapahtuu. Mikä sitten teki parhaan? Siis se oli niin huippuun hiottu ja mietitty ja siinä oli niinku sellaista showmaisuutta. Ja siinä oli tämä Urho Konttorin oma alustuspuhe ja sitten siinä oli tämmöinen video, joka oli ihan valtava niinku oikeasti tehty, että missä oli heidän omaa tyyliä ja se tuote niinku siinä näytettiin, että missä näkee, että okei, millainen se itse fyysinen laite näyttää ja mitä siinä fyysisessä laitteessa voi tehdä. Niin se mun mielestä osasi sen kommunikoida aika hyvin. Ja se, että se myöskin välitti sitä laatua, että se tosiaan tulee olemaan markkinoiden laadukkain, kaikista tarkin VR-headsetti. Niin se välitti nämä kaikki asiat ja sitten sen jälkeen me päästiin siis katsoa sitä demoa, eli sen jälkeen, kun tehdään tuotelanseeraus, niin ihmisten pitää heti päästä näkemään se demo, tai heille pitää tarjota se mahdollisuus päästä niin kuin, kokemaan se jossain demon muodossa. Ja tämä on niin kuin mun mielestä ehkä parhaiten toteutettu tuolla BlizzConissa, missä BlizzConissa, siis, joka on siis Blizzard Entertainmentin pelien tämmöinen fanitapahtuma, mutta myöskin tuotefranchisen huipentuma, niin siellä he lanseeraa joka vuosi ainakin jotain. Ja aina kun he lanseeraa jotain, niin heillä on valtavat demoalueet, mihin ihmiset pääsee heti niin kuin, pelailemaan tai testailemaan tai kokeilemaan. Ja heti sen tuotelanseerauksen jälkeen nimenomaan. Et siinä on niin kuin semmoinen flow mietitty heti siihen kokonaisuuteen. Ja siinä olisi niin kuin paljon opittavaa mun mielestä täällä Suomessa, että se ei jää vaan siihen niin kuin tuotelanseeraukseen, vaan siihen, että heti pusketaan ihmiset heti niin kuin altistumaan sille. Tuossa Staffissakin olisi voinut olla vaikka joku QR-koodi, että lataa nyt puhelimeen tai missä se ikinä onkaan. Tämä oli ehkä mun ensimmäisiä tuotelanseerauksia, joita mä oon nähnyt tälleen. Mun mielestä siinä oli keskitytty just siihen tunteen luomiseen, niin sillä musiikilla, niillä puheilla, sillä videolla. Mutta mulle jäi vähän epäselväksi sen tuotelanseerauksen jälkeen, että mikä, niin kuin mä ymmärsin joo, että ilmeisesti se on joku niin kuin tila, jonne, niin kuin virtuaalinen tila, jonne ladataan omia muistoja tai niin kuin kuvia tai näin. Ja kun siinä puhuttiin sitä yksinäisyydestä, että ihmiset kokee yksinäisyyttä ja tämä niin kuin helpottaa sitä, niin mutta meillä on onneksi myös sama vika, että me ollaan välillä vähän silleen kriitikkoja, että toi oli siis hieno tuotelanseeraus ja kyllä. Aivan niin kuin onnistunut. Tosi hyvää duunia ovat tehneet. Kyllä. Mut tämmöistä. Joo.
Joo, meitä on vaikea säväyttää. Niin, se, kamalaa. Ja siis jos me mentäisiin itse vetämään tuota lanseeraus, niin se ei todellakaan olisi noin niinku hyvä ja päräyttävä. Niinpä. Mutta joo, mulla on tällaista niinku piilaaksovikaa, minkä mä opin Silicon Valley TV-sarjasta, että siinä on semmoinen hauska jakso, missä nämä tyypit alkoi saamaan niinku potkuja tästä startupista, mikä meni tällä niinku Piper-nimellä. Ja sitten siinä, kun ne alkoi etsiä duunia nämä perustajat ja työntekijät, niin sitten tämä yhtä kehittäjä alettiin headhunttaamaan, ja sitten kaikki juoksi vaan sen perässä ja soitteli sille, niin sitten se pystyi nostamaan niinku sen vaatimuslista ihan älyttömän korkealle. Sitten se oli aina vaan, niinku, kun se vastasi puolelle, niin se oli aina, this is Guilfoyle, dazzle me. Niin kuin, että mua ei tässä ole haaneessa sävätä mua. Niin. Niin kuin, että se, sä elää sun omaa. Mä elän muun muassa. Silicon Valley-elämää. Niin, niin se on vaan niin hauska parodia tästä kaikesta. Joo, se on hyvä sarja. Sitten on paljon niin kuin, se on edukatiivinen. Ja komedia myöskin. Ja mun iso kritiikki kyllä menee nyt tähän niin kuin Shafkaan, minkä sama. Mä laitan palautteeseen. Mun mielestä vegaani trendi on mennyt aika äärimmilleen. Niin kun, ja sen takia, että saa olla eri mieltä. Siis tää on polarisoiva mielipide nytten ja puhtaasti muoma mielipide, mutta se on mennyt äärimmilleen. Et siellä oli vaan niin kun tietyllä tavalla kasvivaihtoehtoja, ja kun ottaa huomioon, että että se on tosi intensiivinen päivä, 2 päivää, niin ihmiset tarvitsee energiaa. Se pitää olla tukeva niin kuin ruoka-annos. Ei kuitenkaan semmoinen niin kuin mättö safka kuitenkaan, mitä mun mielestä siellä tarvittiin niin kuin nimenomaan vegaanin mättö safkaa. Ja mun mielestä se ei ole niin kuin oikea lähestyminen myöskään. Että jos siellä on niin kuin ääri niin kuin terveellisiä niin kuin kasvissuseja, mutta sitten siellä oli toinen ääripää, just näin kuin vegaani, hamppari. Niin kuin et jotain sieltä väliltä olisi niin kuin pitänyt olla. Ja kuitenkin, miksi tämä niin kuin hullutus tai mania, tästä on tullut vähän niin kuin mania mun mielestä, tai hullutus on. Mun mielestä mitä enemmän vegaania niin kuin tarjotaan tai pyritään tarjoamaan, niin siihen tietenkin varataan sitä niin kuin raaka-ainetta. Mutta sitten ihmiset ei kuitenkaan syö, itse olen siis huomannut tämän, keitterauksissa, että kun mä tarjoan keitterauksessa enemmän kasvisvetosta ruokaa tai pohjoista ruokaa, niin ihmiset syö sitä vähemmän, jonka takia siitä syntyy sitä niin kuin, jätettä. Mutta, hävikkiä. Mutta tämä on se, niin kuin, mitä mä oon kokenut ja mitä mä väitän, että tai ehkä arvaus on, että et jengi on jättänyt syömät sen takia, jonka takia siitä on syntynyt sitä hävikkiä. Mutta joo, sano sä ja Sara vastapainoksi sitten sun omat ajatukset. No niin, kuten puhuttiin siellä tapahtumassakin, niin mä oon siis kasvissyöjä. Ja mun mielestä toi on hyvä, että Slussissa tarjoillaan vaan kasvisruokaa tai vaikka Metropolia-linjauksissa, että tilataan sitä kasvisruokaa. Ja tosiaan kasvissyöjänä voin kertoa, että kasvisruoka voi olla ihan siis ilmiömäisen hyvää. Ja ehkä nyt Slassissa niin valitettavasti mun mielestä se ruoka ei myynyt itse itseään tai puhunut omasta puolestaan, että jos tällainen lihansyöjä henkilö menee nyt sinne ja sitten tilasi vaikka sieltä sen mesen, niin se ei niinku oikeasti, se ei juurikaan säväyttänyt, ja pakko sanoa, että mullakin meni vähän sitä hävikkiin, että mä en oikeasti vaan pystynyt syömään sitä kokonaan. Se oli sellaista kylmää, ja se kuitenkin maksoi 16 euroa, että mä olisin siinä mielessä just toivonut, että se olisi ollut ravitsevaa. Jep. Ja just energisoivaa, että tää oli nyt kyllä se pettymys, ja ruokahan on tosi niinku mielenpainuva kokemus. Niin, jos se on niinku herkkä aihe. Koska kyllä. Ihmiset haluaa syödä hyvin, ja sitten jos ne ei syö hyvin, niin ne ei ole hyvällä tuulella. Jep, ehkä se vaatii sen, että pitäisi
käydä noin kaikki maailman kulttuurit läpi ja sitten pyrkiä tuomaan sieltä niinku niitä ruokalajeja, jotka on kasvispainotteisia tai vegaanipainotteisia ja ottaa enemmän vaikutteita, että nyt se oli hyvin suomalaista vegaaniruokaa, mikä myöskin oli siis mautonta. Ja se passi, osallistujapassi maksaa 1,095 €, niin sitten siihen päälle vielä ne lounaat ostetaan, ja niin se ei nyt mun mielestä täsmänny. Math ain't mathing mun mielestä. Jep. Mutta joo, se on ehkä meidän suurin kritiikki nyt tässä näin. Eli ihan hyvin Slushilla menee, jos suurin kritiikki on ruoka. Sepä se, kyllä. Ja se on niinku korjattava. Mm. Se on nimenomaan korjattava NS-vika, niin sanotusti. Slush on todella hyvä tapahtuma Helsingille. Kyllä. Se tuo tänne rahaa ja vetovoimaa Suomelle mun mielestä. Siis se on Slushin niin kuin lisäarvo. Nimenomaan. Niin, just nämä oheistapahtumat. Ja se on onnistunut lunastamaan paikkansa niin kuin globaalilla markkinalla ja niin kuin tässä, että moni vieras oli tullut Helsinki jo tiistaina ja Slush levittäytyi nytkin koko viikolle ja ympäri kaupunkiin. Se on osa Slushin voimaa houkutella ulkomaisesti ottaa Suomen tapaamisia järjestämään omia illallisia kutsuvieralle. Et se tosiaan tuo paljon ihmisiä, jotka ei muuten tänne eksyisi. Se on kyllä hyvin merkittävää Suomelle ja Helsingille ja Helsingin pääkaupunkialueen kaupungille. Joo, tämä on niinku oikeastaan se, miten nämä oheistapahtumat nimenomaan se, missä oma aika meni tosiaan. Meillä oli muun muassa keskiviikkona Match XR Arabian kampuksella Helsinki XR Centerin järjestämänä tämmöinen VRAR XR Metaverse Web 3. Onko se tekoälykin siinä nykyään aiheena? Kyllä. Joo. Tämmöisiä niin kuin jälkifiiliksiä meillä tuli tässä näin. Elikkä edelleen vähän niin kuin toivotaan, mutta ollaan parempaan päin menossa. Ensi vuotta tietenkin odotellessa, vaikka valmistauduttiin mun mielestä nyt siinä lyhyessä ajassa Sara ja Timon kanssa, niin mun mielestä voitaisiin ensi vuonna valmistautua vähän enemmänkin vielä. Ja sopia tapaamisia sen tapaamissovelluksen kautta ja vielä just sijoittajien kanssa sopia niin kuin haastatteluaikoja ja näin poispäin. Se, mitä mä yritin niin kuin tänä vuonna tehdä, oli raivata tilaa tälle niin kuin Slush-viikolle, mutta nimenomaan se itse asiassa vaan täytty mulla, mitä lähemmäs tultiin. Et nyt mä pyrkisin myöskin siihen, että mä pidän sen niin kuin enemmän tyhjänä. Ei lupaudu välttämättä nytten näiden sivutapahtumien fasilitoijaksi tai järjestäjäksi tai muuta. Et raivaa sen siihen tilaa, jotta voi keskittyä sit siihen IRL-striimiin ja siihen, jotta saadaan niin kaikki irti siitä Slushista mun mielestä. Ja me halutaan tuoda tätä Slushia ja kasvuyrittäjyyskulttuuria lähemmäs opiskelijoita. Niin kuin ihminen ei synny tähän maailmaan tietäen, mikä on Slush, vaan jossain vaiheessa elämäänsä hän kuulee sitä ensimmäisen kerran, niin tehdään just tutummaksi opiskelijoille esimerkiksi, että mitä kaikkea ihan tässä omassa kaupungissakin on tarjolla. Aika hienokin juttuja. Joo, ja tuohon liittyen mun mielestä sä postasit tosi hyvän niin kun, päivityksen. Siis sä forwardit tämän niin kun mimit sijoittaa. Sen voi laittaa sinne mimit sijoittaa kirjoittaa vaikka. Ymmärrät tulevaisuutta. Tai miksi startupeilla on väliä, ymmärrät tulevaisuutta, yrittäjyys on tehokkain tapa muuttaa maailmaa. Niin toi on niinku tosi hyvä viesti sen suhteen, että miksi niinku kannattaa olla jossain määrin niinku ajan tasalla niinku tässä niinku hommassa. Ei sitä maailmaa välttämättä tarvitse niinku muuttaa, mutta sillä, että miten se sun omaa ympäristöä
muovaat ja muokkaat ja vaikutat siihen, niin ehkä se ajattelumalli siihen kaiken takana. Ja mun mielestä myöskin semmoinen niin kuin sanonta, mikä tässä startup-piirissäkin on pyörinyt aina, että paras tapa ennustaa tulevaisuutta on rakentaa se tulevaisuus itse. Mm. Niin sen takia niin kuin mun mielestä niin kuin tuo on sama viesti, mutta eri tavalla sanotettu vaan. Kyllä. Tässä kannattaa käydä tsekkaan tuo postaus, että miksi sinunkin kannattaisi olla kiinnostunut startup-skeneestä. Tosi hyviä nostoja. Mutta moi moi. Kiitoksia. Moi. Nähdään. Palataan. Nähdään. Hyvät joulut kaikille.